musta on niin kuin silleen yksinkertaisesti päätettävissä oleva juttu, mitä tässä pitää tehdä, että suomalainen yhteiskunta on rahoittanut hyvinvointiyhteiskunnan pohjan sillä, että ainakin puolet siitä sillä, että meillä on vientiteollisuutta, mistä on tullut vientituloja, joka on sitten sitä hyvää jakanut suomalaisen yhteiskuntaan. Ja nyt meillä on 2000-luvulla maailmanmuutosten seurauksena tullut tilanne, jossa sitä työpaikkoa on hävinnyt aika paljon. Että taitaa olla semmoinen vähän reilu 100 000 vientiteollisuuden työpaikkaa nyt 2000-luvun aikana hävinnyt. Ja jotta me voidaan jatkaa hyvinvointiyhteiskunnan rakentamista, ylläpitää niitä verkostoja, mitä ollaan rakennettu, niin se edellyttää sitä, että me saadaan vienti uudelleen vetämään. Nyt se on 18% bruttokansantuotteesta, se on liian vähän. Mun mielestä tästä lähtökohdasta on todella tärkeää se, että nähdään tulevaisuuteen niitä semmoisia isompia megatrendejä, joiden varaa voidaan rakentaa. Mun mielestä ilmastonmuutoksenkin näkökulmasta niin kannattaa miettiä sitä, että kun talot ei pysy kasassa Jenkeissä, tulvat vie Euroopassa taloja. Onko meille jotakin semmoista talonrakennukseen liittyvää osaamista, jota kannattaisi niin kuin maailmalle lähteä kehittämään? Toisaalta jokainen tietää se, että esimerkiksi Kiinassa isoissa kaupungeissa ei pysty oikeastaan hengittämään. Et kaikki se, millä pystytään putsaamaan niin kuin lähi-ilmastoakin, niin on semmoista, millä on ihan varmasti kysyntää maailmassa. Meillä on osaamista siihen. Mun mielestä meidän kannattaa ottaa oppia noista 1900-luvun alun ja puolenvälin tapahtumista, että me rakennettiin meidän metalliteollisuuden keskeiset elementit sodan jälkeisenä aikana sotakorvausten maksamiseksi. Musta me ollaan vähän samanlaisessa pakkotilanteessa tässä niin kuin muutoksessa, että meidän on järkevää käyttää tämmöisessä pääomaköyhässä maassa niitä kotimaassa olevia isoja pääomia esimerkiksi, tai nimenomaan valtiota, ja sitä kautta lähtee liikkeelle, että mun mielestä valtionyhtiöt voisivat olla ihan hyvin yksi osa uuden teollisuuden rakentamista. Omistus pitäisi nähdä niin kuin monipuolisesti. Me tarvitaan perheyrityksiä, me tarvitaan pörssiyhtiöitä, me tarvitaan listaamattomia firmoja, mutta me tarvitaan myöskin valtiota omistajana ja uuden synnyttäjänä. Sen takia, että meiltä puuttuu pääomia. Meillä ei ole samanlaista tilannetta kuin Ruotsissa, että on vanhaa, pitkäikäistä pääomaa, joka ajattelee niin kuin Ruotsin näkökulmasta asioita. Meillä ei ole semmoista. Meille tulee pörssin kautta ja ulkomaalaisen omistuksen kautta tänne pääomia, jotka oikeastaan aika usein vie sen työn täältä pois. Ja tästä näkökulmasta minusta valtio ja suomalainen itsekkyys tässä suhteessa pitäisi nostaa kunniaan.